3, 2, 1, go! Ja no niin, sieltä jengi lähtee parkouriin. On aika hankala parkourin mun mielestä ainakin itse toi yksi kohta tuolla. Toi piikkikohta. Että se saattaa olla. Laitetaan 15 elämää nyt. Joo. Yrittäkää vaan. Ei oo. Ei ole mahdoton, koska no olen itsekin päässyt sen joskus. Mä oon joskus päässyt ton, mutta mä pääsin sen vaan kerran. Joten joo. Laitetaan, että vain nää, jotka on niinku Valonklaanissa voi voittaa tän. Koska tuolla on toi Valonklaanin ovi, josta pääsee sitten eteenpäin, että muut joutuu tyytyä tuohon kultanugettiin tossa. Ja voittaja saa siis ton Netherbladen, joka on tällä hetkellä joku vähän yli 11k. Itelle ainakin kelpaisi tää. Joo. Täällä Mumikomaassa ei oo hirveästi nyt porukkaa, koska no tällä hetkellä hirveästi jengi, jotka kattoo mua, ei pelaa. Mä katoin, mutta täällä on suunnilleen 7-8-6 tyyppiä. Ja joo, säännöt menee silleen, että täällä on 15 elämää ja yrittäkää päästä tästä maaliin, joka on eka maalissa ja kirjoittaa Venas. Okei, rikotaan toi vesi tosta. Mut siis joka on eka maalissa, niin ja kirjoittaa sinne vieraskirjaan, niin voittaa sitten sen Netherbladen. Ja joo, tää on 100 tilaajan giveaway. Vähän myöhässä tosiaan. Mennään tonne ylös rikkomaan toi loppuvesi tuolta myös. Täältä. Niin tästä mukamas tulisi helpompi, mutta mä veikkaan, että tästä ei tule yhtään sen helpompi. Mä oon laittanut tohon You Are Dead, koska tohon kuolee aika helposti näin esimerkiksi. Ja jokaisella on 15 elämää, mutta päästään toi, kun toi ei oo vielä parkourannut. Niin tänne näin ja sit laitetaan kiinni toi ovi. Mulla on itellä tää reitti täällä alhaalla, jotta mä voin katsella täältä, että miten muilla menee tää parkouri. Tänne voi tulla siis parkouraamaan. Ihan vapaa-ajalla tosta saa ton Golden Nuggetin ja ei ihan päässyt. Mutta siis tänne voi tulla parkouraamaan ja tosta voittaa ton Golden Nuggetin ja sit voi kirjoittaa tonne vieraskirjaa tuolla lopussa. Tuolla lopussa ton, että on päässyt läpi. Ja se on jonkinlainen flex osalle. Ja tässä voi vähän harjoitella myös tätä parkouraamistaitoa. Onko liian vaikea? Pitääkö vähän? Joo, kuulemma tosi vaikea. Mä en tässä videossa nyt oikein näytä mun naamaa, koska siinä on editoinnissa on niin iso homma, niin mä vaan puhun. Te kuulette nyt vaan mun äänen, niin tää on varmaan teille ok. Mä sitten sovitaan, että mä rupean tekemään videoita, jossa mä näytän mun naaman, kun saadaan
300 tilaa täyteen. Okei, päästetään nää täältä, kun nää kuolee ja... Joo. Päästetään nää täältä. Pidetään niin, että niillä on vähän enemmän elämiä kuin 15, koska... Tää on muuten ihan liian vaikea. Mutta siis sit kun on 300 tilaajaa täynnä, niin tulee taas videoita, jossa mä näytän mun naamaa. Joo. Ja sitten kun on 200 tilaajaa, niin tulee uusi give taas, jossa mä givetaan sitten vähän enemmän asioita. Ja ei mennä siihen mitenkään syvemmin nyt, mutta mennään kattoo tänne parkouriin, että onks tää niin hankala. Et pääsemättä. No niin, nyt mä kuolin jo tohon piikkiin, mutta tästä hypitään täältä. Tää on oikeesti aika helppoa, että sitä yksi kohta on vaan vaikea. Sitä ei vaan niin pääse niin helposti. Ja täällä jengillä menee jo hermot, kun ei pääse tätä läpi. Mistä se on? Se ei pääse läpi. Kyllä minä tiedän, kyllä minä tiedän. Tää siis jatkuu tänne. Käydään kattoo, ettei kukaan vaan päässyt, enkä mä oon huomannut. Niin mä oon päässyt läpi, mutta täällä on tää huone. Ei oo kukaan vielä kirjoittanut, eli ei oo vielä voittanut. Tää loppu on siis aika helppo, toi alku on vähän vaikeampi vaan. Ei pääse. No päästetään nääkin tänne. Noin. Olkaa hyvä. Täällä on 7 tyyppiä tällä hetkellä. Osa on varmaan aika rikkaita näistä, kun ainakin on Dracula-keipit ja Spirit Glow, onks toi? Varmaan joo. Ja Ghost Ring myös, niin Pink Ghost Ring. Ja toi on aika kallis petti ja aika kallit siivet ja sit sulla on toi Spectrum Halo myös. Pitäisikö muokata tätä? Loppuu vähän helpommaksi, kun jengi ei näköjään pääse sitä. Vai laitetaanko toi vesi tohon piikkien keskelle? Avataan tällekin ovi tosta noin. Niin jätetään tähän keskelle. Tähän keskelle tämmönen vesi. Katsotaan mitä jengi on mieltä. Jos jengi tykkää, niin otetaan tää pois. Sitten mulla on vähän muuta suunnitelmaa tähän tilalle. Joo. Mä voin nyt puhua englantia, kun osa näistä ei ymmärrä suomea. Joo, se on totes, että jos pääsee tästä läpi, niin en suosittele menemään tuohon portaaliin. Ei vielä muokata, päästetään aluksi tää tästä. Voit jätetäänkö tää ovi? Ei, laitetaan kiinni. Helpommaksi. Ok. No laitetaan vähän helpommaksi. Pistetään tää vesi nyt tohon noin keskelle. Katsotaan. Olisiko se nyt yhtään helpompi? Ei vaikuta ainakaan itelle. Mä oon niin huono parkkouraamaan. No. No, it's harder. Okei. Jengin mielestä tää on vaikeampaa nyt. Come on. Voittopalkinto on 11K BC. Ihan hyvä. Ihan
Hyvä palkinto. Hyväksytään toi nyt, kun on osallistunut sentään mun kiveen. Mitäs sä haluut? Haluatko sä niinku... Pyytääköhän tää donateja, katsotaan. Vai haluuko se... Tai antaako se mulle donaten? Harvoin jengi antaa mulle niinku tälleen donateja, mutta arvostan, jos oikeesti antaa. Onko oikeudet? No... Tää mun klaanimaailma, niin... Joo. Niin tää mun klaanimaa, niin sun pitäis liittyä mun klaaniin, ja... Joo. Ja sitten sun pitäis olla aika iso level siinä klaanissa, niinku... Elderi isompi, että sä saisit oikeudet tähän maahan. Rikotaan tästä tää vesi. Niin pääsee pelaamaan sitten. Noniin. Nyt on mennyt tätä giveä 11 minuuttia ja nyt on 11 minuuttia ja 20 sekuntia. Käydään kattoo täällä nopea. Okei. Täällä on vähän jengiä vielä. Avataan toi tosta, niin kaikki pääsee tänne. Käydäänkö pistää tätä vähän helpommaksi kohta, koska vaikuttaa siltä, että jengi ei nyt pääse tätä ja kuitenkin tästä kivestä pitäisi tulla jotain. Että joo, käydään vielä katsoa, onko joku kirjoittanut tänne mitään. Ei. Sori kun näette tän näin pienellä, koska tää on mulle helpompi nähdä ja tälleen, missä jengi vetää tässä parkourissa. Mä yritän pitää sitä tälleen vähän lähempänä tässä, että ei oo niin vaikeeta. No niin. Mahdoton. Ei ole. Ei oo mahdoton. Katsotaan, jos yritetään vetää tästä, vaikka mä tiedän, että mä en pääse. Noniin, kuolin tietenkin. Siinä alussa, kun oli ne vedet, niin mä silloin pääsin tän, mutta mä en oo vielä päässyt tätä tälleen niin kuin mä rikoin. Että nyt sä rupesit puhua suomea ja äsken puhuit englantia. Okei. Luulikohan se, että... Ei, kyllä se vaan ehkä halus puhua englantia tai jotain, koska... Tässä näin. Okei. Se puhuu suomea sitten. Kiva juttu. Mulla on idea itse asiassa, jos me voitais kokeilla pistää tätä vähän helpommaksi tätä mappia nyt, kun jengi ei pääse. Niin tehdään tohon noita... näitä tällaisia, jotka ampuu tällaista tulta. Näitä, mitä nää... Frost... Onks nää Frost jotain? En nähnyt nyt, mutta laitetaan näitä tähän ja laitetaan eri aikoihin näitä tulee ja... sit rikotaan tosta toi alempi piikkihomma tosta hypystä. Niin sitten pitäisi tulla helpompi periaatteessa, kun osaa vaan oikeaan aikaan tulla. Mä veikkaan, että jengi pääsee kyllä läpi. Ja siellä meidän yksi klaanilainen, Einox. Ollut hyvä klaanilainen kyllä. Ja mä oon tehnyt Einoxin kanssa myös videon aikaisemmin. Silloin kun mä olin vasta aika aloittanut tän. Eli rikotaan tästä tää. Joo, rikotaan. Otetaan sit... Noniin. Mitä mieltä nyt ootte? Onko nyt parempi? Joo, ja Einox on siis lahjoittanut tänne klaaniin aika hyvin noita gemejä. On ystävällinen pelaaja, voin sanoa. Ihan suoraan. Mitä? Nyt kyllä vähän lagasi. Anteeksi tämä ja... No siirrytään eteenpäin kuitenkin.
Eli katsotaan, olisiko meillä täällä pommeja. Täällä meillä on melkein 200 pommia. Laitetaan niitä tohon. Meillä on yksi oikeus. Laitetaan tähän tommonen pommi, että joku ei sitten pääse. Se yrittää. Kato kuoleeko. Ja kuoli, yksi kuoli tonne pommiin. Hei, nyt vähän parempaa kielenkäyttöä, jos ette tiedä, että ootte videolla. Okei, 8 tyyppiä täällä maassa tällä hetkellä. Ainakin yksi meidän klaanilainen. Joo. Siellä vähän ragekuitataan. Okei. Ei, se meni tonne portaaliin. Se on tommonen pikkuansa myös. Se vie tonne maahan. Lol. Ei vitsi oikeesti. Laitetaan älkää menkö portaaliin. Nyt se varmaan kysyy legit, että miksi. Miksi se on tossa tai jotain. No niin, miksi se on tossa? Laitetaan, että se on semmonen pikku ansa. Se on semmonen ansa. Joo. Täällä pääs sama äijä läpi ja toinenkin täällä näin vetelee. Kumpi pääsee? Sieltä pääs! Kumpi ehtii kirjoittaa? Ja vihreä mies pääs kirjoittamaan ensin. Noniin. Tänne näin ensimmäinen. Juu. Me ollaan saatu voittaja. Käydään hakee toi palkinto tuolta. Eli Nether Blade. No niin, saatiin tästä pikku voittaja tähän näin. Ja giveaway on nyt sitten päättynyt. Täältä näin 100 tilaajan giveaway palkinto. Mennään antamaan ja veikkaan, että varmaan myy PV:ssä sitten ton miekan, koska kannattaa myydä se. Kutsutaan se tänne näin täältä. No niin. Tässä on onnea pääsee nyt YouTube-videolle. Voisitte katsoa täältä mun kanavalta, että ja jos ei oo ennen kattonut mun videoita, niin joo 11 Eli jos ei oo ennen kattonut mun videoita, niin kuulee vähän mun ääneen ja tietää millainen mä oon vähän. Eli tässä näin onnea ja kiitos kun katsoit videon. Nähdään ensi videossa. Ja moro YouTube. Joo.